What? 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 Ja oikein hyvää päivästä katsella, tästä lähtee lisää Thiefin pelailua, jossa viimeksi ammuttiin jonkun naamasta tai suusta läpi nuolia. No, joo, ei puhuta siitä yhtään enempää. Voinko mä... Eiks tää ollut joku uppijuttu? Uppijuttu, joo. Ei kun se tää olis tässi. Bleh. Six available. Niin mä pystyn tässä, jos mä haluan noin. Choke arrow, poppy, blunt arrow, fire... Mitä fire arrow tekee? Flammable materials, okei. Okay. Broadhow rolls, joka pystyy... No niitä mä kyllä tarvisin kyllä. No broadhow, ne näytti erittäin hyödyllisesti, kun niillä pystyy kerran erilaisia kytkimiä laittamaan päälle, joka kuulosti erittäin järkevältä. Mutta ei höpistä enempää, ei katsella ympäriinsä. Mennään ilman uppea, vaikka peliä ei osata vielä pelata kunnolla, mutta eihän se meitä ole ennenkään haetella. Tote, let's go forward ja go to the stone market. Flash bombs offer an easy way to flee without having to resort to violence. Use them wisely. No, se musiikki tässä pelissä tietenkin on, koska mä oon diifi. Ole varas, varas. Tappo, tappo vee. Nothing changes hands in this city without Basso catching wind of it. He says it's a gift. In my line of work, I'm inclined to agree. Throwable object. Hei, tuolla on kerättävä. I see. Se fokussi kyllä pitäisi palauttaa. No ei, sillä pitää väliä. I want to collect these. Eli tää ei sittenkään ollut minkälainen open world-peli, vaan tässä... No, lähestymistapoja on monia, mutta ainakin kommenttien mukaan, niin porukka ei tästä oikein ole saanut mitään open world-meininkiä, koska ilmeisesti jollain tavalla tämä level design rajoittaa sitten pelaamista siitä huolimatta, mitä mä viimeksi sanoin. Ainakin palautteen mukaan. Mutta en mä tiedä, mä en ole peliä mennyt läpi, niin mä en voi ihan suoraan omaa mielipidettä kyllä sanoa. Uskotaan nyt teitä sitten, kun kerran olette minua viisaampia ja olette peliä pelannut loppuun asti, toivottavasti. Onko tämä pelistä tuntunut hyvältä? No... Aina sanoo tosta, että... No, onko mulla rope arrowta? Mikä on rope arrow? Tuossa ei tule nimiä, lukee vaan... Tää on blunt arrow. Niitä varmaan toi kasi. Voisin kuvita ainakin kuvan mukaan, mutta ei vielä semmosia... Oh, no niin, hyvä minä. Ammuin sitten semmonen. pääksipä tonne. Mitä tää juoksee? Shiftistä, no niin. Mitä mä teen? Miksi mä teen näin? Tuo sama paikka, mihin viimeksi kuoli, kun mä lähden peliin pelaamaan. Miksi mä teen noin? Nothing changes hands in this city without Basso catching wind of it. He says it's a gift in my line of work, I'm inclined to agree. Minä en tajua. Miksi minä teen noin? Siinä on mitään järkeä. Mut siis... Onks mä liikaa tottunut noihin peleihin, jossa pitää vaan pitää sitä juoksunäppiä pohjassa ja sit se hyppää? No, se ei kyllä ollut tarkoitus missään vaiheessa, mutta hyvä, että omistuit kuitenkin. Nythän tuolla on sit... No kyllä ne keräämään toi, ihan vaan koska... Because I can, that's why. Minä sinä suoraan. Eli tuolla on se kerättävä apea materiaali. Totta, missä sen vihut on? Tuolle menee. Vihut, vartijat. Mitä ikinä onko? En minun kumminkaan nää, joten mennään tosta vum. Talvisi collectible. My back's hurting bad. Now what do we have here? Joo. Oho. What do we have here? Jonkinlainen collectible. Oliks tää se... sen paja. Ois ollut side missioni tai jotain. Kun mä haluun nauhoitus päällä alkaa ite pyörimään täällä missä sattuu, vaan mulla haluun mennä päätarinaa mukaan eteenpäin. Tuonne mä menin viimeksi, muistaakseni. Että kyllä jonkin verran saa tutkia. Että välttämättä tarvitse tuonne päätehtävää mennä.
jos ei halua. Joten... There is something here. Kyllä tässä jonkin verran tutkittaa varmaan. Tonnekin pääsee. No mennään katsomaan mitä siellä on. Mitä? Ai pitäisi pitää rämpöttää ollenkaan, okei. Okay. Tässä mä rämpötin niin nopeasti, se meni sinne. Unlikely. Onks tää valonkatkaisija missään? Because that light is kinda bright. It's too bright. Onks tuo valonkatkaisija? Mikäs toi ääni oli? Joku yskäs. Joku yskäs, käs. Missä se yskäs? No, ei ainakaan tässä huoneessa. Tän huoneen omista on erittäin köyhä. Kauhella ikkuna, mihin voi mennä. Tuolla on ovi. Tuollakin on ikkuna, mihin voi mennä. Ikkunaparaattiin. Se tosiaan täällä lähellä käymässä sinne, minne mä oon mennyt. Niinku tarkoitus mennä tällä hetkellä. No. Okei. Okay. Joo pitää tonne. Mihinkö mä oon matkalla? Tuolla on jotain kerättävää. Mennään hakemaan se. Tossa. Minä sain kolikon! Jotenkin tää hyppysysteemi on omituin tässä pelissä. Se ei niinku anna periksi ihan tosi vapaasti. Noin justi. Sinnehän mun piti hypätäkin. Käydä samoin helttiputelu. Mikä se on? H. Otas... Näin vartioita. Joten... Fuck it. Ei oo mitään väliä, mut hei, mennäs tonne. Ihan vaan koska olen varas ja haluan pikkupokettaa asioita. Se on vähän herkässä se pinni. Tossa. Toivottavasti ei tule mitään vartijaa mun selän taakse. Koska mä en nyt katsellut ympärissä yhtään. Ei tänne pidä mennä, mutta jostain kummasystä sitten päätin mennä. Tätä somi kiinni. Ja sit vähän ripistellään silmiä. Jaha, täällä on joku kellari. Tersa sellar. Ja tossa on joku systeemi. Onks toi varashälytin vai mikä se oli siinä? Now what do we have here? Mikäs toi oli? Se oli painike, joka avasi ilmeisesti joku tuolta. Ei. Eiku, onks... Mitä? Mitä se teki? What? Siinä jäi yks dokumentti kattomatta nyt. Voimme kyllä kattoo vieläkin sen, mut ihan sama. Mikä tää on? Älä ota sitäkin. No, en tiedä. Näyttää kyllä ihan joltain trapdoorilta, tonne pääsi niinku alas, mutta... Okei. Okay. Mä en nyt oikein... tajunnut, mikä se oli. No, ei mitään. Jätetään vaikka ovi auki. Wow, okei. Okay. Maybe they do. Eikä sittenkin tajua. Ei se mitään tajua. Mennään takaisin. Mennään sinne, minne me pitää mennä. Tuli vaan todistettua se, että tässä pelissä tosiaan on siis tämmönen vähän laajempi maailma, mitä voi tutkia, jos ei halua välttämättä mennä päätehtävää tekemään. Se on hyvä juttu se. Koska minä tulen ihan varmasti tämän pelin joskus vetämään niin lähelle 100% kuin ikinä siihen pystyn, koska tämä nyt vähän tuntuu semmoiselta peliltä, että mä en välttämättä ihan heti näitä kaikki asioita löyä ilman erikoista apua. Netistähän sitä apua saa, mutta yleensä mä en halua spoilata mitään, jos se on aivan välttämätön pakko siihen. Missäköhän täällä on switchi? Katsotaan. Tossa.
Tää on toinen Switch jossa, okei. No on kyllä tehnyt aikamoisen. Ai se oli, okei. Silloin minkälais kassakaappia muuten. Now, what do we have here? This bracelet belonged to the Lady Marigold, whose husband died after ingesting spoiled mir. Okei. Se ei ollut siis kassakaappi tämän taulun takana, vaan se oli kassakaappi, ihan se itse taulu. Jos nyt kumminkin ensimmäinen prioriteetti aina olisi valojen sammutus tai kynttilöjen sammutus, koska mä en halua yllättäen tulla yllätetyksi. Sipulia, eiku perunoita! Kaikkia muuta yrttejä. Noin. Sain valot sammutet. Ja täällä ei ole mitään muuta. No, okei. Okay. Aika jännä mesta. Mut tarvihan me tosiaan kultaa ja kaikkea muuta arvoesineitä siihen, jos mä haluan uppia asioita, koska mä otin sen yhden upin. Ja se oli suorastaan aika turha virhe kyllä toisaalta, koska kukaan ei tullut mitään vihettä siihen, miten toi homma nyt toimii, koska fokus ihan... Koska se käyttää samaa hommaa. Tuolla on muuten jotain kiiltävää. Wow, se meinas itseasiassa nähdä minut toi kaveri, kun mä hyppäsin. Sielläkin on joku, no niin. Mä saat siinä nyt. Se on itseasiassa todella lähellä, että se on nähnyt minua, toi kaveri. No nyt se rauhoittuu onneksi. Huh, se oli itseasiassa aika lähellä. Mennään tonne alas. Pääsit siellä alas. Noin, kerätään tosta tui. Ja. Tää pitäisi jossain olla paikka, mikä johtaa meidät. No siinä on kyllä vartija. Aha, moro. Mitäs mies? Et vissiin kovin paljon, kun kerran siihen jäi. Oliks tossa ikkuna? Ei. Mut tuolla on kerättävää. Onks tässä semmonen beam, mihin voi... Arrows can be used to break bullies from a distance. Eli tämmösenkin voi tehdä. Sitä bullittako se tarkoitti, eikä mitään muuta. Mä luulen, että se tarkoitti rope arrowta viimeksi. Ehkä pitäis lukea vähän tarkemmin asioita, jos mitä lukee. Onks tää mitään? No on siellä varmaan jotain, mutta tossa... Hypätäs tohon palkin päälle ja mennään tonne. Olen löytänyt jonkun piilopaikan. Ja kaikki pitää käydä läpi. Aika törkeä varas kyllä. Ihan kaikki pitää käydä läpi. Mikäs tos hohtaa? Se mä tiedän, se on joku. Ihan toinen juttu. Olipas hieno paikka pitää lompakkoa. No. Mikäs siinä? Sä et pääse sinne. Kyllä kestää. Mennään takaisin siihen, missä me oltiin. Tässä voi kumminkin aika hyvin liikkua paikasta paikkaa ilman sille, että peli pysäyttää sinut. Paitsi toi alas tulee näyttää olla aika vaikeeta. If I couldn't see him, he couldn't see me, bla bla bla. Si, tonne pitää mennä. Kirkon kellot soi. Hei, tossa on kerättävää. Everything I see is collectible. No, kyllä tossakin vähän kieltämättä tulee kysymysmerkki, että miksi tossa on tommonen wire cutter. Miksi joku on jättänyt tänne? Tossa ollaan oli jotain vielä. No, pitäisikö tonne mennä? Aika kova pudotus.
No et sitä voi, kun sinä hyppäät siitä, niin. Kato. No niin, hyvä sit. Hyvä sit, hyppäsit. Noin. Ai tohon pitää mennä vaan. No, mikäs siinä? Mähän on ihan vieressä. Why not? Sinne vaan. Onks tää mitään kerättävää missään? Koko pitää rämpyttää F, että jos tulee jotain semmosia kerättäviä asioita. Mennään takakujalle. Joo, ei ollut sen... Mitä? Onks se Back Alley vai Black Alley? Come on. Someone wants to meet you. Musta kuja. Why me? Oh, your jolly nature? Your engaging conversation? I don't know. It's the guy you stole the ring for. You must have impressed him. Who is he? He's Orion. He's one of the guys standing up against the Baron and sticking up for normal people like you and me. Well, me, anyway. He speaks a lot of sense. Fucking rarity in this place. Down here, helping the poor sods who have the gloom. It's nice to see someone putting their money where their mouth is. And, try not to be too, you know, you. We need this. Not enough of my life. Still see your face. How so? It's good that you came, Garrett. You're paying, aren't you? With what little I have, yes. Well, you've bought my attention for now, at least. Good. Please. Walk with me. The Baron favors progress over pain. Metal and stone over flesh and blood. And look what has happened. I don't get involved in politics. Ah, yes. You pride yourself on being a loner. Do you really think you have no stake in this? It works for me. But for how long? Garrett? Garrett, I'm slipping! Ah! This is your city, too? What happened? You passed out. Are you okay? I'm fine. What do you need from me? I require a book. It's the only one of its kind still known to exist. I'm told it lies hidden somewhere in the House of Blossoms. That brothel is busy day and night with the rich and famous. Discretion is the key. I don't normally hold with stealing, but in times like these... Man of politics stealing by proxy. Sounds about right. As right as a thief who steals for a good cause. I'll get you a book. You will be helping to secure a better future for everyone. I'll remember that. You're... House of Blossoms. I never went there, but I know someone who did. Aaron. Visit Aaron's hideout in South Quarter. Okay. That's where I'm heading then. I met this man last night. He asked me what I thought about the battle. Tässä pelissä vissiin kannattaa olla ihan vaan tuolla ylhäällä. Kun sä oot täällä kaupungissa pyörimässä, niin jotenkin tuntuu, että tämä kävely täällä normaalien miesten ja naisten pinnalla saattaa olla vähän arveluttavaa. Tääkin on vähän tämmöstä. I need a drink. No okei, ei mitään. Otanpa
Minkäs toi menee? Ai jaa, sen pystyy pelata uudestaan. Jes, hieno juttu muuten. Toi on hyvä asia. Todella hyvä asia. Myös menin sanoa tossa äsken, että aivan surkea levelissä niin semmonen, että jos sä en pääse ujuttautumaan välistä ja sit sinne on mitään muuta reittiä tai se reitti just tommonen, että sun pitää painaa vaan yhtä näppäintä, muuten sä et pääse sinne, mutta se olikin tommonen loading screen juttu, niin annan sen anteeksi, se olikin ihan hyvä asia. No, mulla kun ei ole rope arrowita, ikävä kyllä. Tonne nimittäin pääsis ylös. Damn. Tosiaan rope arrowit ja sit noi ne pluntit oli vissiin kaikkein tärkeämpi, ainakin tähän asti ollut, niin seuraava kerran kun tulee vastaan se mun inventory stash juttu, niin pitää vaan pitää huoli, että mulla niitä inventorista löytyy. Täällä on aika helvetistä porukkaa. Voi jumalan kautta, se on lähellä. Tehäs näin. No, eihän mulla pulloakaan. Voi persi, ja tossa olisi just ollut yks. Otas tosta. Toinen. Perse! Totta kai se näki mut. Ei tässä ole mitään järkeä tapella tota vastaan. Niin just. Nyt se menee tähän taas. Noin. Oli taas helvetin järkevää. Mä tiesin, että tossa tulee käymään noin, kun mä säädän sen pullon kanssa. Mä olisin varmaan voinut slipata sen yhden jätkän ohi siitä ihan kylmästi, mutta... Taas tapoin tyypin. Mä sanoin, että nää hiiviskelyt ei oo kyllä mun käsialaa missään pelissä, mutta... Virheestähän sitä oppii pelaamaan kaikkia pelejä. Jopa tämmöistä, joka ei ole välttämättä se minun spesiaalialaa. Mitäs arroita? Se on vesiarroita. Mitä? Obeliskeja. Mitäkään noin jo? Joo, sori arvon kuomaseni. Ei ollut kyllä ollenkaan tarkoitus. Etenkäs sinua ampu päähän sillä nuolella. Se oli aika rankka temppu. Siis se nuoli on vieläkin. Onks sun mitä luutettavaa? Ei vissi ollut. Mene sinne sitten. Tosiaan se vesiarvo ei ois tullut tossa hyödyksi, kun oot odottanut pois ja hypännyt tänne sekaan vaan. Onks tää... On sillä yksi patrulloija vielä. Mä menisin, että ne kaikki vissiin kuoli ton mun äsken rynnäkön takia. Älä jumalauta nää minua nytte. Mikä se oli? Lilugs were given for luck. Okei. Okay. Se oli joku collectible. Tää nyt ei toimi. That's not going to work. Eli mä teen näin. Saa nähdä, kerkeänkö avata tän luko ennen kuin noin tajua, missä mä oon. Ei se ollu kuva terarroi. Ei sitten! Piti silti kattoo, mikä siellä on, koska... Amadi. Pitäähän tässä pelissä kumminkin vähän jännitystä olla mukana. Who is this guy?
No aika se näytä välittämään myös yhtään mitään, joten päipä! Onks tää mitään? Siellä on tikkaat ylös, joten let's go tikkaat. Guess what I saw going down in Blackfurrow last night. Spit it out, I'm not guessing. Fine, fine. The Watch was trying to arrest that graven crazy Jacob. Oh, Betty resisted. Fine, fine. The Watch was trying to fine, fine. Crazy Jacob. Oh, Betty resisted. Mitä, onko se sama dialogi kahteen kertaan? Okei. Okay. Mennään sinne South Quarterseen. If a patrol is in your way, use your tools or the environment to draw their attention elsewhere. Good tip, by the way. That's what I just did. Did I? There's an old mill in Riverside that Aaron used to call home. I should go take a look inside. No mennään kattoo. Ei nää tyypit, jotka on tämmösiä köyhiä patskoja, niin eihän niiltä. Ne ei millään tavalla vissiin minuun kiinnitä huomiota. Ne on vaan silleen, että jee! Vihdoinkin joku, joka jollain tavalla lakia ei säädä, vaan on sitä vastaan. Keräs se. No niin. Siis jos toi on ansa, niin kuin se luultavasti on, koska se on punainen, niin miksi se viime paikassa ei ollut mitään kerättävää se ansan toisella puolella on? Tai sit mulla oikeesti taas jotain keräämättä. Voi helvetti! Onks mä oikeesti näin sokea? Tässä mä luotan liikaa tähän F-hommaan. Focus visioniin. En tiedä. Saattaa olla kyllä molempia. Tyhmemmin ainakin on, sen mä tiedän. Etenkin nauhoitus päällä. Aivot menee narikkaa, niin syvälle narikkaa, että niitä saa kukaan enää pois sieltä sen jälkeen, kun pistää nauhoituksen päälle. Kuuluu vaikka Derppa D. Picklocki. Siinä on ensimmäinen pinni, toinen pinni ja sitten vielä pitäisi löytää kolmas pinni. Noin. Tää ei taas mitenkään liity tähän main kestiin, mutta täällä me vaan pöllin kamaa, että moro. 15 kultaa. No sielläkin on jotain kerättävää. Onks tää uniikki? Ei. Ei ollut uniikki. Mut mä haluan ton katsoa, koska siinä on varashälyttimet kertois vähän siihen, että siellä on jotain arvokasta. Mihinkäs se menee? Se menee tonne ylös. So that's where I'm going, I guess. I'm going upstairs. Onks tuo mitään kerättävää? On se pakko olla. Siitä huolimatta, miten tää level design on tehty, niin tässä on joku tietty viehätys kyllä kans. Samalla tavalla kuin tuossa Alien Isolationissa. Se on kyllä, se on mielettömän kuumottava peli. Perfume bottle. No niin just. Minähän tarvin hajustetta. Haisen niin pahalle. Nyt toivotaan, että tää toimii tää systeemi. Koska mä en haluu. Tai no. Siis hetkinen. Menikö se ylös? No, toivotaan, että se meni. Katsotaan. Se on tossa noin. Mistä? Siis eikö mulla toi väliin? Ei vitsi, mä oon sokea. Mä oon ihan mielettömän sokea tässä pelissä. Miten mä en tota huomannut? Vitsi, mä oon tyhmä. Siis, niin joo, siihen tarvitaan varkattuun, että mä sit saa. Okei. Okay. Just. Se on aivan naurettavan tyhmä. Ton saa kerätty varmaan. Joo. Tyhmä ja sokea. Ton sais sammutettua, mutta mä en näe mitään syytä, miksi mä niin tekisin, koska se sattuu olemaan vähän niin kuin kaiken vartioiden keskellä siinä, ja se ei varmaan ole mitenkään kovin anteliaan tuoda arvoista. Wait, I've got it.
Relax. You don't stink of sweat and piss. For it anyway. I just didn't want him to top it. Mitä ne tekee? Kato, pukaaks nää jotenkin? Kato. Her perfume still clinging to me. Lucky bastard. I've been on her waiting list for 2 months. I waited 5. She's worth it. I know a sailor who said Polly's importing that perfume from a foreign country. Kuka tää puhuu? Skin market smells like an exotic. Guys, what the fuck is going on? She paid. If she's betting louses like you. Toivottavasti nyt menee takaisin, tai muuten mä teen tässä todella tolleen suuren virhe. Oh no. Onneksi ei nähnyt minun. Tuo oli aika suuri vire kyllä. Sekin oli aika vire, mutta onneksi toi dadkin dossi, niin se meni sen ohi. Se olisi paikka, mihin pääsee. No vitsi, kun minä tulin sinne, niin mennään sinne perhana. Me varmaan mennään itse tarinassa tässä jaksossa nimittäin yhtään eteenpäin. Koska minulla on omia reittiä, joita haluan katsoa tässä pelissä tällä hetkellä. Joo, se menee ihan eri suuntaan, mitä tää reitti. Tai vai viekö, en mä tiedä. Kyllä se vähän niinku siltä näyttäisi. So, where am I going? Tossa on tommoset valkot jäljet jäänyt tohon kulmaan, etten tiedä mitä täällä on sitten tapahtunut. Tyhjä huone. Ei hyvä asia. Well, look at you. Tämähän ei ollut tappo, vaan tämä oli takedown, joka on 2 eri asiaa. Rakkaat katselijat, en tappanut häntä, otin vain tajun kankaalle, jos näin mukavasti sen voi sanoa. Siinä on neiti. En tiedä, onko minun kasvoni ja hiukseni hyvin. En osaa kyllä sanoa. Se ei kumminkaan minusta näytä välittävän millään tavalla, joten hiivin tästä ohi. Mutta tuossa on tommonen juttu tiellä, jonka voi pudottaa. Ei ole nuolia. Käykö tähän tulinuoli? No. Arvatkaa 100 kertaa, pitikö mun pudottautua itse alas. No ei pitänyt! Jebediah Chokes is a right prick. What? The leader of the eel biters? Yeah, him. Little Lou don't want to pay his protection racket, so he grabs her hand quick as you please and snips off her finger to get her to ring. I bet you weren't happy with that. Of course not. Kerätäänpä sekin sisä, kun edessä on. A fine piece. Onpa muuten paljon kultaa ja kerättävää kaupungissa, jossa on suhteellisesti niinku paljon väkeä kattomassa näitä asioita. Eikö se huomaa mitään näitä on? Onks kaikki niin sokeita? Guys, are you a bit blind maybe? Kultaa joka helvetin kulmassa ja kolikoita ja no. Okei, ehkä noi meidän ryöstelyt ei kumminkaan ihan mene siihen lainmukaiseen suunnitelmaan, mutta keskellä katua siis kumminkin, että Vähän voisit pistää sen silmän vaikka niinku päähän ja katella ympärillä. Tosin ei täällä viemäressä varmaan kukaan pyöri muu kuin Garrett. This is my place. Tuolla on joku ring, braceletti. Tuossa on kerättävää ja tuolla on kerättävää ja tuossa on kerättävää. Syringe! Okei. Okay. Se oli ryisky. Le ruisku. No mennään sinne Erinin piilopaikkaan, missä se ikinä mahtaa olla. Varmaan jossain täällä. This switch is practically invisible. I should keep an eye out for these. Practically invisible.
Okay. Aaron once told me she'd trapped the place to stop unwelcome visitors. I'll need to step lightly. Eli täällä on ansoa jossain. Ja tää... No siellä on näkyy ansoa jo. Näkyy onia ansoja. Katsotaas mikä tuo reikä paljastaa. Peeping hole. Glory hole. Pitäis mä tunken oman munan siihen. Ei se varmaan mahdottanut. Joo, enpä sano yhtään mitään siitä. Eli tää sammuttaa nuo kaikki. Joo, okei. Okay. Olisi kyllä päässyt ihan tolleenkin. Mennään tonne nyt. En mä tiedä mitä mä tässä oikein puhun teille taas. Tää ei ole varmaan mitään lakia ole missään. Tää on kumminkin vähän piilossa koko paikka. Ruokaa, eli siinä on energiaa. Helttiä, jos sattuu käymään vähän semmonen samalla moka kuin äsken kävi. Hui. Mennäs tulla moka. Tän takia mä rämpytän koko ajan F. Hold Y to observe. No, wow. Vähän niinku mun naaman eessä suoraan, että me varmaan täysin mitä se teki se paini. What? You've never been here before, have you? Aaron? What's the matter, Garrett? Did I finally get the drop on you? How are you here? You died. Maybe this is where the dead wait when they've got nowhere else to go. And now you're here. Are you dead, Garrett? Follow me to the truth. I watched you. I wanted to be you. We're so alike. Why did I even try? The world already has a Garrett. What do you want from me? I want you to steal a key to the truth. It's from before I left home. Before I became Aaron. But you have to find it yourself. Those are the rules. Start looking. I'll tell you when you're close. You're close. Mä en pysty käyttää täällä mun kykyä. So I just need to... rämpyttää eetä. A little further. Not deep enough yet. No! Okay. Päivän trippi annos saatu siinä. It's almost as if Aaron wanted me to find something. I can't leave without checking. What is this? And why did Aaron have it? Leave the hideout. What is this and what why did Aaron have it? Mitä kysymys? Miksi Erinillä olisi ollut yhtään mitään tommosella pienellä penskamuijalla? Kaipa tosta voi hyppi alas ilman että mä... Katkaisen mun jalat! Joo. When not in combat, hiding in a cabinet creates a checkpoint save. Okei. Okay. Well... onto the House of Blossoms. Enpä tiennyt tommosta. It's marked by red lights, so I find those lights, I find the brothel. House of Blossoms. Blossoms. Blossom. Tossa on reitti ylöspäin, ehkä mä menen sinne. Yes. Kerättävä. Kyllä kun alkaa miettiä tätä, kuinka pieni jotkut kerättävät esineet on, niin...
En mä kyllä varmaan saa kaikkia kerättyä tässä pelissä, jos mä lähden siis yksinään ihan omalla ajallani pelaamaan tätä peliä, niin ei varmaan pysty, ei ole semmoista mentaliteettiä, että löytäisin kaikki ilman, no totta kai jos mä käytän jotain guidea, niin kuin mä sanoin, jotain walkthrough guidea tai muuta, niin okei, nada difficult task, mutta muussa tapauksessa mä luulen, että saattaisi olla kyllä pelattavaa aika paljon tommosten pikkusten juttujen hakemissa. Etenkin jos se jää just siihen, että sä teet jonkun tehtävän läpi ja sit sulle jää se yksi tai kaksi kerättävää asiaa. Nämä kaksi kerättävää asiaa on just semmoista, että no jossain tuolla alhaalla piilossa yksi tommonen pieni kolikko tai muu kulta esine ja menepä sitten koko paska uudestaan läpi ja ala keräämään tai etsimään sitä yhtä ainutta asiaa, niin se ei ole kovinkaan miellyttävää hommaa. Vai onko? Ehkä se olekin pasifisteille on. Mun on pakko mennä nyt alas tästä, vaikka täällä on kyllä aikamoinen läjä vartio tai no siellä on yksi vartija. Mä en halua, että se näkee, mutta pitäisikö tuo sammuttaa toi vesi tosta? I think it would be a good idea. Kaksi vartia. Okei. Okay. Eikö tässä pääse ylös? Pääsee, sitä miekki. Mun mielestä täällä on joku reitti, mistä no, se on kerättävää vaan. Kerättävää ja se kerättävä se on tommonen pureskeltava fokussijuttu. Kuka mut näkee? Hei, kuka? Missä on kuka? Ketä? Otas keetä uudestaan. Mä voin käyttää, kun kerran tossa on ilmaisfokussia, niin miksi on käyttää sitä? Ei täällä oo kukaan, joka mut näkee. Nyt taas tää tuli ongelma, että on toi homma päällä ja niin. Ärsyttävää. Käyttää samaan aikaan fokussia. Mennään tosta ylös. Pääsenkö nopeasti? Hyvä. No toi vetää kyllä FOV niin pieleen, että sulla menee viimeisetkin hermonrappeet, kun sä kattelet tätä. Hyvä kyky, kun se piilottaa minut, mutta se vaikeuttaa tämän asioiden etsimistä nytte. Famine's getting worse. I've 6 mouths to feed and 1 apple between us. Don't make the same mistake Ruga did. What did that fool do this time? Stole some bread. Blacktops had him strung up before it had time to come out the other end. Onko mulla mitään hajua mihin mä oon menossa? No eipä juuri, mutta tuota hyvihän tässä näyttää kumminkin etenevän tarina. Vaikka en tiedä mihin mä oon mennyt. Nyt on kyllä niin valoinen katu, että jos tuolla on vartioita, niin mä oon kyllä suuressa pississä. You gotta hide me. I took Bertha's floral brooch down to Oxheart Perry's. What? Why? That's not the worst of it. I stopped in an alley along the way to take a piss and I dropped the damn thing down the sewer. I think you'd better pray you catch the gloom before she catches you. Nyt on ovela kohta kyllä, että mitenkään pääsee ton vartijan ohitusta? Koska mä voin millään rikkoa valoa tuolla. Noniin. Moro! The entrance to the House of Blossoms must be nearby. Come on, ladies. 10 minutes. Mikä minun osuu oikein? You get moneyed again, Edmund. So let's call it the rest of your life. I'm sure there's a chance. Ton vois tuhota niin, mutta kun mulla ei nuolia. No, Edmund. We're enjoying it just enough. Onko hän lähtenyt jo pois? On vissi.
No se oli aika taktinen heitto. Tuolla on painike tosi. Mihin se vie? Jaa! Siinä on vipu. Käy sekin. Joo, kädet täällä pelleillä, nyt mennään eteenpäin. Forward! Chapter 3, Dirty Secrets. I snatched the ring Pazzo wanted straight from the fingers of the thief-taker general himself, the Baron's hound. But that doesn't give me answers. First Pazzo tells me I have people over there. Chapter 3, ladies and gentlemen. Tästä jatkuu seuraavalla kerralla Alien Isolation. Joten seuraavaan kertaan. Se on moro.